Haka AC Oulu on päättynyt vieraiden niukkaan 0-1 voittoon pelin jälkeisestä haastattelussa Jami Kyöstilä. Moikka. Moikka, moikka. Päällimmäinen tunne varmaan pettymys, mutta minkälaisia muita ajatuksia ottelusta? No totta kai pettynyt, että tässä oli meillä oli hieno mahdollisuus tässä näin ottaa 3 pistettä ja ottaa sitä keskikastia kiinni, mutta tänään me ei ollut tarpeeksi hyviä ja se ei riittänyt. Oulu ansaitsi pisteensä siinä mielessä, että ne teki sen maaliin ja me ei pystytty siihen. No. Se maali tosiaan tuli ensimmäisellä jaksolla noin 15 minuutin kohdalla. Aika epäonnekkaasti. Mitä siinä olit itse se epäonnen soturi niin sanotusti, niin mitä siinä tapahtui? No siis kulmastahan se tuli, että me purettiin ensimmäinen pallo, mutta se mikä meillä on nyt ollut vähän vaikeuksia, niin se kakkospallo sitten, että he pääsivät laukomaan. Ja se osui itse asiassa muuhun ja kimposi siitä suoraan keskelle ja meillä ei ollut siinä sitten omia äijä ja pääsi aika vapaasti tekemään. Että meidän pitää olla vaan parempi niissä kakkospallossa. Kyllä, kyllä. No mitä se olisi vähän sun henkilökohtaisesta tilanteesta tällä hetkellä, niin sä oot nyt saanut paljon vastuuta viime otteleissa ja se on yhtä aikaa sitten hakanotteet on parantunut, niin mikä siellä on taustalla, osaatko sä sanoa, että mistä tämmönen hyvä drive on nyt lähtenyt liikkeelle? No ei, totta kai meillä on laaja rosteri, että kaikki kilpailee peliajasta, niin meillä on siinä setin kanssa tosi kova kilpailutilanne, että teemme valitsee aina sen mukaan, kumpi sopii paremmin siihen peliin, niin molemmat kaikki tekee aina tietenkin parhaansa ja yritetään saada se tulos irti. Joo, kyllä. No nyt ei sitten muuta kuin kääntää katseet. Viikko per tahti otteluita tulee ja SJK sitten ensi perjantaina vuorossa, niin minkälaisia ajatuksia, että saadaan kurssi käännettyä takaisin? No juu, ei siinä auta. Nollataan tämä peli ja aletaan keskittyä sinne Seinäjoen reissulle, että siellä on taas samat 3 pistettä jaossa ja me halutaan napata. No niin, ei mitään, lähdetään. Valmistautuu kohti Seinäjoen reissua. Kiitoksia. Yes, kiitos.